Kolmikko Granlund nappaa kiekon itselleen ja pistää, voisiko sanoa, paletin pyörimään ja Niskala veto tulee ja maalin kulmalla. Loistava paikka ja kiekko on maalissa. Jarkko Immonen maalin kulmalla ja ei tarvitse mennä kuin 9 sekuntia, niin kiekko on maalissa ja nyt se sitten vihdoin ja viimein onnistuu. 6,5 minuuttia pelattu ottelun ensimmäistä erää ja Suomi menee ylivoimalla 1-0 johtoon. Vain 9 sekuntia ennen rangaistusta kulua ja Jarkko Immonen viime kevään maailmanmestaruuskilpailun pistepörssin ykkönen täräyttää turnauksen ensimmäisen maalinsa ja toisen tehon pisteensä. Aloitusvoitto. Granlund toimittaa hetken kuluttua kiekon Anssi Salmelalle ja Salmela pyyhkää sen toiselle puolelle. Niskala veto lähtee välittömästi ja siellä maalin kulmalla on Jarkko Immonen, Kaasanin pelaaja, joka pääsee viimeistelemään Suomelle 1-0 ja nyt se ylivoima lähti sitten välittömästi toimimaan. Siellä seikkailee Rietto Berra vielä Salmela, joka pysäytetään ja Niederreiter jälleen kyttää siellä. Mutta saman tien tulee Sveitsi 2-1, erittäin vaarallinen paikka sieltä tulee ja maalihan sieltä tulee. Sveitsi iskee yhteen. Andersson Bull tulee sieltä laidasta sisään. Sveitsiin pääsi lentämällä vaihtamaan ja Andersson Bull iskee pelin yhteen, ei auta mikään. Siinä tulee Suomelle paha hyökkäyspään virhe ja kun Sveitsi saman tien pääsee heittämään laatikkoon uusia miehiä, niin Andersson Bull lataa kiekon ohi Kari Lehtosen 1-1. 25-44 peliä käyty. Tässä tulee vielä näette kuinka siellä Anssi Salmela ajaa sinne pahaan sveitsiläismiinaan. Ja saman tien Filppula lähti vaihtoon ja saman tien Andersson Bull ja Janne Niskala heittäytyy, mutta se ei paljon auta, koska tässä 2-1 Sam Bull päättää itse ratkaista. Katsoo vielä tarkasti siinä ja sitten viimeistelee ohi Kari Lehtosen 1-1. Zürichin 28-vuotias hyökkäjä Andersson Bull. Ja kiekko viivalle hyvin, sieltä lähtee Järvisen veto ja loistavasti torjuu Rietto Berra ja kova tilanne ja kiekko murjotaan sananmukaisesti häkkiin. Leo Komarov taitaa olla siellä sitten maalin edessä, Järvinen toimittaa kiekon maalille ja Leo Komarov on siellä maalilla ja näin ei sveitsiläisten tasoitusriemua kestä kuin hetken aikaa ja se oli se kuuluisa hetken hurmio ja sen jälkeen tuli turmio ja peli on 2-1 Suomelle. Leo Komarov oli tekemässä sitä työtä, mitä pitäisi koko ajan tehdä. 26.05 peliä käyty. Eli vain 21 sekuntia edellisestä kiekko maalille. Ja sitten se on irrallaan siellä ja Komarov pelaa sen loppuun saakka. On siellä kontusillaan, mutta sehän ei tunnistu leksaa haittaa. Kontusillaankin voi välillä olla, kun hän ei mamman vieressä, vaan kovin usein kontusillaan ole. Vaan on milloin Reetto Berran edessä kontusillaan. Joonas Järvinen toimittaa kiekon. Painostaa, nyt lähtee avaus kuitenkin nopeasti ja hyvin Granlundille. Granlund, Immonen perään. Spisha jälleen pelaa pitkää vaihtoa, kaatuu siellä suomalaispelaaja mailaan. Eli Janne Pesonen pistää maalin eteen! Jarkko Immonen nostaa 3-1. Loistava karvauspeli päädyssä ja kyllä se näköjään sellaista on. Vähän niin kuin Tavikin on sanonut, että kyllä tämä on maalivahtipeli ja Reto Berra ei pysty pitämään Sveitsiä pelissä mukana, vaan Jarkko Immonen nostaa Suomen 3-1 johtoon ajassa 36-45. Siellä Immonen aika vahva karvauspeli ja vähän siellä kaveri kaatuukin ja Pesonen pääsee pökkäämään siitä Mark Straikin nenän edestä kiekon Jarkko Immoselle. Nyt alkaa Rantasalmen sulttaanilla kädet toimia sen verran vakuuttavasti, että kaveri on kuulemma tulossa. Ja rakasta veljellä Strike, nyt se tykki puhuu siellä, sitten Maski on edessä, uusi paikka tulee ja sinne se menee heti, ei tässä mikään auta, nimittäin sieltä tulee Roman Wick, joka kaventaa 3-2. Mark Strike laukoo, Lehtonen torjuu eteensä, Roman Wick siirtää kiekon maaliin ja Sveitsi tulee jälleen myrskyn lailla peliin mukaan. Suomi johtaa toki ottelua 3-2, mutta Sveitsi tekee ylivoimamaalin. Myrskyvaroitus tuli heti. Vielä kerran sama tilanne, Mark Streit, laukaus lähtee, Lehtonen pomputtaa siihen valitettavasti nyt suoraan sitten Roman Wickin lapaan ja niinpä sieltä tulee tarkka veto Lootenin pelaajalta, joka on Pohjois-Amerikassakin käynyt Ottavassa kokeilemassa vähän siipiensä kantavuutta, mutta ne siivet kyllä leikattiin niin nopeasti poikki, että hän palasi takaisin kotimaansa sarjaan. Siinä näette kuluu ainoa. Ambyl ovat eliökäriinsä siinä hyökkäjistä. Mikko Koivu pitää kiekkoa ja sveitsiläisyleisö vimmatusti viheltää. Mäenpää, Hietanen, hyvä veto ja Jokinen siirtää sinne Valtteri Vilppulalle ja ylivoima toimii, toinen ylivoima maali ja nyt se vihdoin ja viimein onnistuu ja myöskin Jussi Jokinen onnistuu. Siirtää näyttävästi Valtteri Vilppulalle ja Suomi johtaa ottelua 4-2. Rangaistusta ennättää kulua 19 sekuntia, se oli kyllä kallis rangaistus ja niin kuin näette Korran Besinan ilmeistä, että kyllä oli kaamea rangaistus kaameaan paikkaan Valtteri Filppula maalin tekijänä ja vielä kerran katsokaa uudelleen tämä ja ennen kaikkea Mäenpää, Hietanen ja sitten Jussi Jokisen loistava passi sinne ja sieltä tulee Valtteri Filppula, joka tekee muuten uransa ensimmäisen MM-kisamaalin
ja tekee sen hienoon paikkaan. Toinen ylivoimamaali Suomen ylivoimalla kadun toimija. Valtteri Filppula tekee uransa 4. täysosuman, 3 niistä. Tulee nyt kiekon kanssa, Mikko Koivu rynnistää maalille. Reito Merra torjuu ja sitten lähtee Väänäsen syöttö ja Filppula iskee 5-2. No niin, nyt alkaa sitten aueta se kuuluisa pullo. Sieltä lähtee Väänäsen pojan laukaus ja Valtteri Filppula on nyt koko ajan oikeassa paikassa oikeaan aikaan ja iskee 5-2. Ja nyt tämä alkaa olla selvää tavaraa, koska sitten tulee Väänänen ja Väänäsen pomppukiekko ja ai sentään. Nyt käy jo Mark Schreidia vähän sääliksi, nimittäin se on jälleen Mark Schreit, jonka jalasta se kiekko kimpoaa suoraan Filppulan lapaan. Ja New York Islandersin puolustaja katsoo nyt jokaista Suomen maalia aivan sieltä aitio paikalta niin kuin nytkin. Ei auta, kuulkaa, itko markkinoilla, näin se on vain sanottava kokeneelle 34-vuotiaalle puolustajalle.